Tänään lähdetään ajan Rykimäkerön reittiä täällä Pyhän Luoston kansallispuistossa ja puhutaan samalla maastopyöräilyetiketistä kansallispuistossa. Sen verran liposen ja huonokuntoisen näköiset pitkokset, että enpäs lähde ajamaan. Mistä päästäänkin siihen etikettiin heti, että kannattaa tutustua vähän etukäteen siihen reittiin ja paikkaan, mihin on menossa. Eli luontoon.fi-sivusta on tietysti hyvä etukäteen katsoa jo kotona ja viimeistään tuossa lähtöpaikalla sitten yleensä siinä on jonkinnäköinen kartta reiteistä ja muuta, niin sitä, että mihin on menossa, reitin pituutta, taukopaikkoja. Ja pyöräilijän eritoten kannattaa katsoa, että missä saa pyöräillä. Pyöräily kansallispuistossahan on niin lisääntymään päin ja enenevissä väärin sallittua, mutta ei kaikkialla. Eli pyöräilijän kannattaa kansallispuistossa on oikeastaan kolmenlaisia reittejä. Uusimmat yleensä on kunnossapidetty siten, että ne on niin suunniteltukin pyöräilyä varten ja ne on merkitty noihin reitteihin pyöräilyreitiksi. Sitten on tämmöisiä niin kuin tämä pätkä tässä, että tässä saa mennä pyörällä, mutta tätä ei ole ajateltu pyöräiltäväksi. Niin kuin esimerkkinä nämä pitkokset tässä. Ja kolmas on sitten sellaiset reitit, jotka ei ole sallittuja pyöräilijälle. Eli kaikki väylät, kaikki reitit ei ole sallittuja pyöräilijälle. Kiitoksia. Toinen pointti on sitten tämä muiden puistossa liikkujien huomiointi. No tossakin toi kävelijä kuuli, että mä tuun takaa ja väisti. Mutta käyttää sitten kelloa, jos muuten ei huomata. Pyöräilijä kumminkin on nopeampi kuin kävelijä, niin niitä ohitustilanteita tulee. Ja sama vastaan tuleekin, jos sua väistää, niin on kohteleista kiittää, niin jää sitten hyvä mieli kaikille. Tänne kyllä mahtuu kaikki, kun vaan mennään sovussa. Tietysti myöskin se matkanopeus kannattaa sen mukaan vähän suhteuttaa, että minkälainen väylä on, minkälainen näkyvyys. Että jos sieltä tulee mutkan takaa kävelijä vastaan, niin sitten ei tule ongelmaa siitäkään. Ja hiljentää vauhtia siinä ohitus- kautta väistötilanteessa, että kaikilla on turvallinen mieli. Täytyy kyllä mennä aika varmasti. Tää on vähän tämmönen tää pitkos. Tää meidän reitti on noin 2000 kilsaa. Nousumetriä joku 160. Josta puolet tulee heti tässä ekan 2 kilsan aikana, kun kaputaan tonne Lampivaaraan. Tuska on kyllä komein. Siinähän se Lampivaara on. Eli tässä Lampivaarassahan me on käyty sillä lenkillä, kun Ukkoluostoa kierrettiin, niin kurvattiin toiselta kantilta, nyt kurvataan toiselta kantilta kohti Pyhälampea ja Rykimäkurua.
tässä on hyvä esimerkki siitä etiketin yhdestä kohdasta, että tuossa on ilmeisesti ollut märempi paikka, niin on lähdettykin kiertämään tuolta pusikon kautta. Näin ei tule tehdä, vaan mennä sitä reittiä, mikä se sitten on, oli kurainen tai kivinen tai mikä hyvänsä. Eli pysytään sillä merkityllä reitillä, se on se pääviesti. Halutaan, että se maasto ei kulu muulta kuin näiltä kohdilta, mistä se halutaan viedä se reitti. Tällähän ei niin kuin jokamiehen oikeudetkaan ihan sellaisena päde, vaan täällä on rajoituksia. Voi olla esimerkiksi jokin lintujen pesimäaika, jokin alue kokonaan rauhoitettu ja niin edespäin. Pyhälammen päivätupa on siinä. Jes, päästiin Pyhälammelle ja tulet nuotioon, niin jos katsoo vähän tuota meidän reittiä, niin tuolta lähdettiin Rykimäkeron parkkipaikalta. Tosiaan noustiin tuonne Lampivaaraan, sieltä on lasketeltu alas tähän Pyhälammelle ja sitten sitä reitti jatkuu kohti Rykimäkurua. Otin varulta ihan kuumaa mehua mukaan, kun jos vaikka vilu iskee. Vaikka tällä kun on pilvessä, niin eihän se nyt kylmäksi käy, ellei itsensä kastele. Sitten tietysti taas kirkkaan kelin aikana on toinen juttu, että nyt on jo sitten niillä pakkasta, kun on kirkasta. Tämähän onkin mielenkiintoinen paana. No ei ainakaan mätäne tää pintamateriaali. Kiitos. Olkaa siinä vaan, kyllä mä pääsen ohitte. Hienosti menee. Moi. Moi.
Tää reittihän on luokitukseltaan tuossa Outdoor-Activessa keskivaativa, mikä varmaan ihan on paikallaan, kun tässä on kumminkin noita kivisempiä, juurakkoisempia pätkiä ja vähemmästä sitä sorastettua. Hienosti on värjännyt ruska noin varvikot. Rykimäkurun kota. Näin vuosin tietysti on iso todennäköisyys, että tulet valmiina, kun on purkkaa liikkeellä. Onkohan mä tämmöisessä paikka käynyt? Komea paikka. Kyllä kerrassa on upeita maisema. Se varsinainen Rykimäkero, jonka mukaan tämä reitti on nimetty, niin on tuossa meidän oikealla puolella. Meidän terävä nyppylä. Nythän taitaa olla Rykimä aikakin ja sen on ihan väärin ymmärtänyt. Joo, tämän paikan mä muistan. Ja niliaittoja. Tuosta mentiin aamulla kohti Lampivaaraa. Eli meidän reissu oli tässä. Näette reitti, suosittelen. Kiitos kun katselit, nähdään taas. Moi moi! Katsokaa tätä Lapin ihmettä. Puu, joka ei ota maahan kiinni. Se on ilmeisesti tämän puun latva. Jäänyt konkeloon tonne toisten puitten varaan.